Kahdeksannen luokan oppikirjan 9. luku, Suomi sodassa. Ensimmäinen osa, talvisota. Väliotsikko, sodan syyt. Suomen ja Neuvostoliiton välit olivat olleet heikot Suomen itsenäistymisen jälkeen. 1930-luvulla välit alkoivat normalisoitua. Vuonna 1932 solmittiin maiden välille hyökkäämättömyyssopimus, jossa luvattiin ratkaista mahdollisesti syntyvät riidat rauhanomaisesti ja pidättäytyä solmimasta toista osapuolta vastaan suunnattuja sopimuksia. Kuitenkin Hitlerin valtaan nousu Saksassa kiristi tilannetta myös Suomen vastaisella rajalla. Neuvostoliitto seurasi huolissaan Saksan voimistumista, olihan Hitler julkisesti kertonut haluavansa Saksalle lisää elintilaa myös Neuvostoliitosta. Münchenin sopimuksen myötä Neuvostoliitosta tuntui, että länsivallat antoivat liikaa myönnytyksiä Saksalle ja vain halusivat Saksan ja Neuvostoliiton välistä sotaa. Vuosina 1938 ja 1939 Neuvostoliitto yritti neuvotella Suomen kanssa alueiden vaihdosta, jossa Suomi olisi saanut alueita Itä-Karjalasta ja antanut vastineeksi palan Karjalan kannasta ja Suomenlahden saaria. Suomi kieltäytyi, koska poliittinen johto ei halunnut myötäillä Neuvostoliittoa eikä ymmärtänyt Neuvostoliiton olevan aidosti huolissaan turvallisuudestaan. Neuvostoliitto ei tosin pelännyt niinkään Suomea, vaan Suomen liittoutumista Saksan kanssa. Kun sitten syksyllä 1939 Saksa ja Neuvostoliitto solmivat hyökkäämättömyyssopimuksensa, alkoi tilanne kiristyä myös Suomen osalta. Kaikki Baltian maat ja Suomi kuuluivat salaisen lisäpöytäkirjan mukaan Neuvostoliiton etupiiriin, eikä Saksa puuttuisi maiden kohtaloon. Näille maille lähetettiin kutsu saapua neuvotteluihin Moskovaan. Neuvotteluissa kaikille maille esitettiin samansuuntainen sopimus. Alueiden luovutuksia tai vaihtoja Neuvostoliiton kanssa ja Neuvostoliiton sotilastukikohtien perustaminen maiden alueelle. Baltian maat suostuivat vaatimuksiin, mutta Suomi ei. Suomen osalta neuvotteluja käytiin kolmeen otteeseen syksyn aikana. Tänä aikana Puola jaettiin Saksan ja Neuvostoliiton kesken ja Baltian perustettiin neuvostoarmeijan tukikohtia. Samalla puna-armeija alkoi ryhmittyä Suomen rajalle hyökkäystä varten. Suomalaiset olivat varustaneet armeijansa sodan ajan tasolle jo neuvottelujen alkaessa, eli suorittaneet yleisen liikekannallepanon. Suomalaiset olisivat suostuneet hyvin pieniin alueluovutuksiin, mutta kaikkein tärkeimpänä pidetystä Hangon vuokra-alueesta Suomi kieltäytyi järjestelmällisesti. Edes Stalinin henkilökohtainen läsnäolo neuvotteluissa ei auttanut. Neuvottelujen päättyessä suomalaiset kuvittelivat tilanteen rauenneen, koska Neuvostoliitto ei esittänyt enempää vaatimuksia. Toisin kuitenkin kävi. 26.11. Neuvostoliitto syytti Suomen ampuneen tykistöllään Neuvostoliiton alueelle Mainilan alueella. Tosiasiassa kyseessä oli Neuvostoliiton salaisen poliisin lavastama provokaatio. Tätä lavastettua hyökkäystä tekosyynä käyttäen Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen 30.11. aamulla. Talvisota oli alkanut. Väliotsikko, talvisota. Talvisodan syttyminen yllätti suomalaiset. Hallitus oli kuvitellut, että kriisi oli ohi. Puna-armeijan joukkojen keskityksistä rajalle tiedettiin, mutta ei ymmärretty, kuinka paljon niitä todellisuudessa oli. Tieto sodan syttymisestä saatiin heti aamutuimaan, kun puna-armeijan joukot ylittivät Suomen rajan käytännössä koko sen pituudelta. Aluksi hallitus ei ymmärtänyt sotatoimien todellakin alkaneen, mutta kun vielä Helsinkiäkin pommitettiin samana aamuna, oli tilanne selvillä kaikille. Armeijan ylipäälliköksi nimitettiin jo vuonna 1918 valkoista armeijaa komentanut kenraali Carl Gustav Emil Mannerheim. Sodasta näytti tulevan lyhyt. Puna-armeijalla oli tuhansia panssarivaunuja ja lentokoneita sekä määrättömästi tykistöä ja satojen tuhansien miesten ylivoima. Suomalaisilla ei ollut panssarivaunuja käytännössä lainkaan ja lentokoneita noin 100. Armeijan vahvuus oli jonkin verran yli 300 000. Lisäksi Suomen armeijan päävoimat oli keskitetty Karjalan kannakselle, joka oli nopein ja paras etenemisreitti kohti Helsinkiä. Muille rintaman osille jäi huomattavasti vähemmän joukkoja. Puna-armeija etenikin panssarivaunulla ja kymmenillä tuhansilla miehillä alueilla, joissa suomalaisilla saattoi olla vain joitakin satoja miehiä.
Neuvostoliitto oli yrittänyt naamioida hyökkäyksensä oikeutetuksi. Se väitti suomalaisten ampuneen Mainilan laukaukset. Lisäksi se väitti, että Suomessa oli alkanut vallankumous, jossa työväestö yritti kumota epäoikeudenmukaisen hallinnon. Näin syntynyt uusi hallitus pyysi sotilaallista apua Neuvostoliitolta. Tosiasiassa tämä Terijoen hallitus tai Kuusisen hallitus oli Neuvostoliitossa perustettu nukkehallitus, jolla ei ollut juurikaan kannatusta Suomessa. Joulukuun puolivälissä maailman huomio kiinnittyi todenteolla Suomeen. Siinä missä Puola oli romahtanut nopeasti, Suomi pystyikin pysäyttämään puna-armeijan rynnistyksen ja jopa lyömään osan hyökkäyksistä takaisinpäin. Kannaksella taistelut pysähtyivät Mannerheim-linjalle. Esimerkiksi Tolvajärvellä, Suomussalmella ja Kemijärvellä hyökkäjä kärsi ankaria tappioita, joista levisi kuvia ja lehtijuttuja ympäri maailman. Kun vielä tammikuussa Suomussalmen Raatteentiellä lyötiin kokonainen neuvostodivisioona ja Laatokan Karjalassa saarrettiin suuria joukko-osastoja, sensaatio oli valmis. Suomelle tulvi myötätunnon osoituksia ja länsivallat myivät aseita ja tarvikkeita. Kuitenkin helmikuussa tilanne muuttui. Puna-armeija oli vaihtanut komentajiaan ja harjoitellut toimintaansa. Jo ennestään suurta armeijaa kasvatettiin lisää ja kannaksella aloitettiin uusi suoruhyökkäys. Mannerheim-linja ei kestänyt, vaan murtui lopulta Summan taisteluissa. Koko kannaksen rintama lähti vetäytymään ja tätä kesti aina sodan loppuun saakka. Myös muilla rintamaosilla nähtiin kiivaita taisteluita ja armeija ilmoitti poliitikoille, että loppu oli lähellä. Länsimaiden myötätunto ei kuitenkaan jäänyt pelkästään sanojen tasolle. Koska Ranska ja Iso-Britannia eivät halunneet hyökätä Saksaa vastaan suoraan, ne päättivät haitata Saksan sotataloutta miehittämällä Pohjois-Ruotsin rautamalmikaivokset. Ne varustivat sotajoukon ja ilmoittivat, että mikäli Suomi pyytää, he lähettävät joukot Suomen avuksi. Kuitenkin Ruotsi ja Norja ilmoittivat, etteivät hyväksy vieraita joukkoja alueellaan, vaan puolustautuvat niitä vastaan. Suomalaisetkin ymmärsivät, ettei retkikunta ollut Suomen auttamiseksi ja päätti olla pyytämättä apua. Neuvostoliitossa ymmärrettiin, että pitkittynyt sota voisi johtaa laajempaan selkkaukseen. Koska Stalin piti päävihollisenaan Saksaa, hän halusi olla hyvissä väleissä Saksan vihollisten kanssa. Niinpä Neuvostoliitto ilmoitti Suomelle, että mikäli Suomi pyytää, rauhanneuvottelut voidaan aloittaa. Lopulta rauha solmittiin ja 13.3.1940 aseet vaikenivat. Neuvostoliitto oli vaatinut rajan siirtämistä sekä pohjoisessa Sallan ja Kuusamon alueella että etelämpänä Laatokan Karjalassa sekä Kannaksella. Lisäksi Neuvostoliitto sai perustaa haluamansa sotilastukikohdan Hankoon. Suomi menetti paljon enemmän kuin alkuperäisissä neuvotteluissa oli vaadittu, mutta säilytti kuitenkin itsenäisyytensä. Pian talvisodan päätyttyä Neuvostoliitto nimittäin miehitti Baltian maat, jotka olivat myöntyneet Neuvostoliiton vaatimuksiin. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Saksan ja Neuvostoliiton välinen etupiirijako syksyllä 1939. Kuvan lähde Jussi Kämäräinen. Punaisen linjan vasen puoli, länsipuoli, kuului sopimuksen mukaan Saksalle. Oikea puoli, itäpuoli, Neuvostoliitolle. Kuva 2. Karttaan on ympyröity punaisella Neuvostoliiton vaatimukset. Osa Kalastajasaarennosta Petsamossa, osa Kannaksesta Suomenlahden saaria ja Hankoniemi vuokralle. Kannaksen alue ja Hankoniemi olivat Suomen kannalta kriittisimmät alueet ja neuvottelut kariutuivat. Karttaan on sinisellä merkitty Repolan ja Porajärven alueet, jotka Neuvostoliitto oli valmis antamaan vastineeksi Suomelle. Kartan lähde Jussi Kämäräinen. Kuva 3. Kuvassa ulkomaisia lehtimiehiä Mainilan kylässä 29.11. Mainilan laukaukset herättivät huomiota ympäri maailman. Suomi olisi halunnut kansainvälisen komitean selvittämään tapahtunutta, mutta Neuvostoliitto ei katsonut sitä tarpeelliseksi. Samanlaisia lavastuksia käytti myös Saksa hyökätessään Puolaan ja Japani hyökätessään Kiinaan. Kuvan lähde SA-kuvat, SA-kuva 1476. Kuva 4. Suomalaisia sodanajan johtajia. Vasemmalta lukien ensimmäisenä on presidentti Kyösti Kallio, joka vastusti jyrkästi alueluovutuksia. Sodan syttyessä hän jäi taka-alalle. Seuraavana kenraali Mannerheim, josta tuli armeijan ylipäällikkö. Hänen vieressään on Risto Ryti, josta tuli pääministeri sodan syttyessä, ja presidentti vuonna 1940, kun Kallio yllättäen kuoli.
Oikeassa reunassa on Väinö Tanner, sosiaalidemokraatti, josta tuli ulkoministeri sodan syttyessä. Kuvien lähteet: Kallio, Wikipedia, Mannerheim, Wikipedia, Ryti, Wikipedia, Tanner, Wikipedia. Kuva 5. Puna-armeija yllätti suomalaiset hyökkäämällä sodan alussa koko rajan pituudelta. Suomalaiset olivat luulleet, ettei Laatokan pohjoispuolella ollut sopivaa tiestöä panssarivaunulle ja kuorma-autoille. Kuvan lähde: Jussi Kämäräinen. Kuva 6. Kun kuvat suomalaisten tuhoamista neuvosto-osastoista levisivät ympäri maailmaa, talvisota nousi otsikoihin kaikkialla. Myös suomalaiset alkoivat uskoa, että sota oli mahdollista voittaa, tai ainakin tuottaa niin raskaita tappioita, että Neuvostoliitto pyytäisi rauhaa. Kuva on otettu Raatteentiellä, jossa suomalaiset saavuttivat suuren voiton, ja maailmalle levisi uusi käsite, motti. Sillä tarkoitettiin vihollisen saartamista ja tuhoamista. Kuvan lähde: SA-kuva 2984. Kuva 6. Talvisodassa Suomi menetti Kalastajasaarennon eli Petsamon pohjoisosan, Sallan ja Kuusamon itäosat sekä Laatokan, Karjalan ja Karjalan kannaksen, kuten myös Suomenlahden saaret. Lisäksi Hankoniemi jouduttiin vuokraamaan Neuvostoliitolle. Kuvan lähde: Jussi Kämäräinen. Luku 9 päättyy.